Jupiterin taajuudella. Mikä ihmeen Jupiter? Jupiter lienee monelle vaasalaiselle ja pohjanmaalaiselle tuttu, mutta joskus on hyvä tarkastella asioita uudesta näkökulmasta. Tämä ohjelma tutkailee siis Jupiteria ja sitä, mitä Jupiterissa kaikkiaan tehdään ja mitä siellä ylipäätään tapahtuu. Otetaan siis selvää, että mikä ihmeen Jupiter. Jupiter on aurinkokuntamme suurin planeetta, ja se on 5. planeetta auringosta lukien. Ei. Jupiter ei planeetta, vaan Jupiter on oikeasti Jupiter-säätiö. Jupiter-säätiö on työvalmennuskeskus, jossa porukka on duunissa, työkokeilussa. Mutta Jupiterhan on enimmäkseen nestemäisestä vedystä ja heliumista koostuva jättiläisplaneetta. Ja taas väärin. Jupiteriin tullaan työkokeiluun. Se tarkoittaa sitä, että sä teet siellä töitä työyksikössä. Niitä on useita erilaisia. Sen lisäksi, että sulla on työyksikössä työvalmentaja, sulla on myös yksilövalmentaja. Pitäkääs tauko nyt, välitunti. Minun pitää hieman tarkastella tätä asiaa uudessa valossa. Hus siitä nyt! Siinä koulussa kuunnelma, joka ehkä hieman avarsi käsitystämme Jupiterista. Minun nimeni on Emma Ketonen ja minun seurassani saat viettää seuraavat puolisen tuntia ja tutustua Jupiteriin ja sen toimintaan. Tämä kyseinen ohjelma on toteutettu yhdessä Jupiterin työyksikön Mediapajan valmentautujien kanssa, ja meidän seurastamme saatte nauttia yhteensä 5 viikon ajan. Radio Vaasassa olemme äänessä siis aina näin keskiviikkoisin kello 18-18.30 ja uusintana lauantaina kello 16. Mutta nyt taas suunta kohti Jupiteria. Elikkäs, tänään puhumme valmennuksesta. Jupiter on siis työvalmennuskeskus. Työvalmennuskeskuksessa töitä tekeviä henkilöitä kutsutaan valmentautujiksi, ja jokaisella valmentautujalla on työyksikössään työvalmentaja sekä myös työnhaussa auttava yksilövalmentaja. Lisäksi he saattavat osallistua erilaisiin ryhmävalmennuksiin. Näistä lisää hieman myöhemmin. Valmentautujat tekevät siis töitä Jupiterin työyksiköissä, vaikka onhan myös palveluita, jossa asiakkaat eivät työskentele, vaan saavat muulla tavalla tukea. Jupiterin työyksiköitä on kaikkiaan 8 kappaletta. Seuraavassa ohjelmassa me käsittelemme tarkemmin näitä työyksiköitä, mutta tänään pureudumme itse valmennukseen ja valmentautujiin. Ensin kuitenkin hieman musiikkia. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen toki sä pihaat meitä. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen toki sä pihaat meitä. Kävi miten kävi, tulin tänne voittamaan, en aio hävii. Tämä paikka ei miellytä mua, sen takia mä tarvin sua. Kotipaikka on ollut aina selkeä, joskus on vaan pakko lähteä menee. Kuka pitää mun päästä kiinni, kun mä oon tippumassa, ei oo lääkäri, vena, kela. Kaikki muut vaan pelaa, peli, veli, semi, eminemi. Kyllä ne tietää, ketä osaa ja ketä ei, mutta silti ne rokkaa. Vei mutta pokkaa, ota jos sä ottaa. Muista se, että meitsi ei stoppaa. Älä anna sun sydäntä kaikille, vaan äidille ja ehkä toiselle. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen toki sä vihaat meitä. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen toki sä vihaat meitä. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen toki sä vihaat meitä. Mitä mä teen, jos loppua ei näy? Minne mä meen, jos mun heitetään pois? Sen takia mä arvostan, sen takia mä hengitän lisää. Sun vihollinen voi olla lähellä, you never know, jos et sä käsitä. Ne ketä lepää, lepäkööt rauhassa. Mä tein tän ristikaulassa. Alla asteen, ei ollut kivaa, jengi vaan nauraa. Ei ollut tilaa, leikkii, pelaa, jutella, relaa. Tää elämä on julmaa kelaa. Kova poika otti pari kaljaa, nousi päähän ja saman tien laataa. Se mikä menee ei tuu ikin backiin, sen takia mä teen tätä räppiä. Sä et vaan näe, ketä mä oon.
sen takia sä vihaat meitä. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen takia sä vihaat meitä. Sä et vaan näe, ketä mä oon. Sen takia sä vihaat meitä. Mikä on Jupiter ja mitä Jupiterissa tarkoittaa valmennus? Otetaan asiasta selvää ja lähetetään kenttätoimittajamme Mediapajan mediatyöntekijä Noora-Maija Virtanen ottamaan siitä selvää. Noora tapaa Työmatkalle-hankkeen yksilövalmentaja Reija Lauttamuksen sekä nuorten palveluiden yksilövalmentajana toimivan Jarno Högforsin. Kohta meille muun muassa selviää se, että mikä ihme on komeetta. Moi täältä Jupiterista. Mun nimi on Noora ja mulla on täällä haastateltavana Jupiterin yksilövalmentajia, jotka kertoo meille, että mitä se valmennus oikein tarkoittaa. Nyt ensin tutustutaan Työmatkalle-hankkeen yksilövalmentaja Reijo Lauttamukseen. Reijo, mitä yksilövalmentaja oikein tekee? Niin, yksilövalmentajan varmaankin päätehtävä on pyrkiä auttamaan ja tukemaan valmentautujaa saavuttamaan ne tavoitteet, mitä yhdessä hänen kanssaan asetetaan. Kaikissa tapauksissahan tämä Jupiter on ja täytyykin olla sellainen, sanotaan nyt vaikka ponnahduslauta elämässä eteenpäin. Että tämä on koko Jupiterin ajatus perustuu sille semmoiselle, voisiko sanoa jollakin tapaa nurinkuriselle ajatukselle, että yleensä, vai jos ajatellaan vaikka tuosta meidän naapuria, Itellaa tai Postisi taitaa jo nykyään olla taas, niin hehän pyrkii pitämään kiinni hyvästä työntekijästä. Mulla tulee sanasta valmennus mieleen lähinnä futis. Mitä täällä Jupiterissa oikein tarkoittaa? Niin, valmennus Jupiterissa voisi sanoa sillä tavalla, valmennusta on ainakin kahdenlaista, eli puhutaan yksilövalmennuksesta ja sitten valmennuksesta siitä, mitä työvalmennusta, mikä on lähinnä näillä meidän työyksiköissä. Sitten ryhmävalmentaja, yksi tehtävä on esimerkiksi työnhakukoulutusten järjestäminen täällä Jupiterissa oleville henkilöille. Työnhakukoulutusta, työhakemusmalleja, ansioluettelomalleja, puhutaan jostakin työhaastatteluista, puhutaan siitä, mistä työpaikkoja ylipäätänsä tänä päivänä löytää. Vähän siitä, miten on syytä käyttäytyä. Entä mikä tarkalleen ottaa on valmentautuja? Valmentautuja on henkilö, joka useimmiten, ei aina, mutta useimmiten tulee tänne TE-toimiston osoittamana tai melko usein myöskin ihan omasta tahdostaan tänne Jupiteriin ja haluaa apua työ- tai koulutuspaikan löytämiseen tai mikä se hänen elämäntilanteensa nyt sitten onkaan, niin apua siihen, että pääsisi vaikkapa työmarkkinoille tai koulutukseen. Se kuuluu Työmatkalle-hankkeeseen. Mikä se oikein on ja keille se on tarkoitettu? Työmatkalle-hanke on tarkoitettu pitkään työttömänä olleille tai muuten vaikeassa työmarkkina-asemassa oleville, pääsääntöisesti yli 29-vuotiaille henkilöille Vaasan ja Mustasaaren alueelta. Miksi kannattaa ennemmin olla valmentautuja kuin tavallinen työtön työnhakija? Sanoisin nyt ainakin niin, että Jupiter pyrkii auttamaan ja tukemaan henkilöä löytämään omia voimavarojansa ja näkemään mahdollisuuksia, mitä kenties itse ei edes tulisi ajatelleeksi. Esimerkiksi siten, että hakeutuu vaikka täällä Jupiterissa johonkin työosastolle työhön, mitä ei ole koskaan tehnyt. Täällä on useita tapauksia, että henkilö on ajatellut aluksi, että hänestä ei keittiötyöhön ole ollutkaan, mutta se onkin osoittautunut hyväksi vaihtoehdoksi ja henkilö on sitten
hakeutunut koulutukseen ja sitä kautta päässyt työelämään tälle alalle, mitä ei ehkä itse olisi kekannutkaan. Esimerkiksi tätä. Kyllä ensimmäisiä asioita, mitä siihen listaan tulee, on se, että on oikea asenne työntekoon, on oma-aloitteinen ja kuinka olisi oikea sana, ottaa selvää asioista. On kiinnostunut, on motivoitunut. Näin voisi varmaan sanoa. Ne on monta kertaa tärkeämpiä asioita kuin se paperi, mikä sieltä koulusta on saatu sitten käytännössä. Eli valmennus on siis kuitenkin muutakin kuin jalkapalloa. Lähdetään vielä selvittämään, mitä Jupiter tarjoaa erityisesti nuorille. Siitä meille kertoo yksilövalmentaja Jarno Högfors Kometasta, mutta sitä ennen kuunnella vielä vähän musiikkia. backdrop. Drum beat, or even more simply just break. Break beat. What's the fascination? Is it the punch of the snare drum? Moi taas täältä Jupiterista. Mun tehtävä oli selvittää, mikä kometta on. Yksilövalmentaja Jarno Högfors, mikä osa universumia kometta oikein on? Joo, toi olikin hyvä kysymys. Kyllä kometta ihan maassa on kyllä, mutta kometta on Pohjanmaan ELY-keskuksen rahoittama
hanke 17-29-vuotiaille nuorille, jotka on työttömiä ja pääasiassa kouluttamattomia. Ja tarkoituksena tukea nuorta löytämään se oma ammatti ja oma ala. Ja sitten työvalmennuksen ja yksilövalmennuksen avulla sitten etsitään sitä omaa koulutusalaa ja omaa ammattia. Nuorilla voi olla myös usein semmoisia elämänhallinnallisia haasteita, joita sitten yritetään ratkaista sitten yksilövalmennuksen avulla. Komeetta ilmeisesti kuuluu jonnekin nuorten palveluihin. Mikä se nuorten palvelut on? Eli nuorten palvelut on Jupiterissa semmoinen suurempi kokonaisuus, mihin Komeetta tosiaan kuuluu. Ja siihen kuuluu erilaisia palveluita semmoisille nuorille, jotka on eri elämänvaiheissa. Miten sinne Komeettaan sitten pääsee? Komeettaan pääsee sillä tavalla, että ensisijaisesti pitää olla työtön työnhakija. Eli TE-toimistossa pitäisi käydä ensimmäisenä varmistamassa ja saamassa se lupa tulla Komeettaan. Eli nuori voi tulla tänne hetikin ensimmäisenä tulla tänne kysymään meiltä työkokeilupaikkaa, mutta me yleensä ohjataan näin nuori sen jälkeen menemään tuonne TE-toimistoon ja sinne ilmoittautumaan työttömäksi työnhakijaksi ja sitten juttelemaan siellä TE-toimiston virkailijan kanssa, että olisiko Komeetta olla se hyvä vaihtoehto sitten nuorelle. Kuinka kauan sitten se Komeetta-jakso kestää? Se voi kestää 3-6 kuukauteen, että se on, riippuu nuoresta, se on aika yksilöllistä. Jos nuorella esimerkiksi se oma koulutusala ja ammatti on paljon hakusessa, niin sitten ehkä voi olla tarpeenkin, että on vähän kauemminkin meillä sen maksimissaan 6 kuukautta. Et sitten me etään sen työkokeilujakson aikana mietitään, että mikä se oma koulutusala olisi ja siinä sitten kaiken erilaisen keinoin sitten mietitään nuoren kanssa sitä omaa alaa. Mitä sen Komeetta-jakson jälkeen sitten tapahtuu yleensä? Komeetta-jakson lopussa toivon mukaan nuorella on selvillä, mitä nuori tulee tekemään sen Komeetta-jakson jälkeen. Eli nuorelle tehdään selkeä jatkosuunnitelma, mitä nuori on helppo noudattaa sen jälkeen, kun Komeetta-jakso loppuu. Eli se voi olla opiskelupaikka, työkokeilupaikka tai työpaikka. Ja nuorelle tehdään selväksi se, että mitä nuori tulee tekemään sen jälkeen. Ja nuori tietää kyllä hyvin selkeästi silloin, että mikä on se oma tulevaisuuden visio silloin, kun Komeetta loppuu. Mitä työvalmiuksia Komeetasta saa? Kun nuoren työkokeilussa Jupiterin työyksiköissä, niin sieltä saa sitä työkokemusta eri aloilta ja myös sitten myös sitä kokemusta sitä työelämästä, eli kuinka herätään joka aamu töihin arkisin ja tullaan töihin ja ollaan siellä, tehdään sitä työtä ja sitten lähdetään iltapäivällä kotiin. Eli sitä käytännön kokemusta työelämästä saa Jupiter-säätiöstä paljon. Mulla on semmoinen kaveri, jolla on jäänyt koulu kesken ja se ei saa töitä mistään. Ainakaan tähän asti ei ole saanut, mutta se viihtyy kyllä yksin pelien parissa, mutta siitä huolimatta se kaipaisi jotain rutiinia se elämään. Mitä sen kannattaisi näin sun näkökulmasta tehdä? Mun mielestä se on kyllä aika hyvä, niin kuin olisi semmoinen Komeetan asiakaskuntaan kuuluva. Että mun mielestä sen olisi hyvä tehdä niin, että ilmoittautuisi työttömäksi työnhakijaksi TE-toimistoon ja sen jälkeen soittaisi vaikka mulle tai Eliakselle, ketä on myös tässä Komeetassa yksilövalmentaja. Ja sen jälkeen me lähdetään siitä sitten yhdessä kaavailemaan ja miettimään, että mitä nuoren kanssa yhteistyössä lähdetään tekemään sitten siitä eteenpäin. Kiitos, mä vein viestin kaverille perille. Kiitoksia Noora. Reijo kertoi siis työmatkalle valmennuksella kohti työelämää hankkeesta. Ryhmävalmennuksesta vielä sen verran, että vielä tänä keväänä on tulossa Jupiterissa kaikille avoimia lyhytkoulutuksia. Tulityökurssi järjestetään 16. huhtikuuta, työturvallisuuskoulutus 7. toukokuuta, trukkikoulutus 22. toukokuuta sekä asiakaspalvelukoulutus 9-11. kesäkuuta. Hinnat ja muut tiedot löytyvät Jupiterin nettisivuilta. Jupiterissa toimii myös muita palveluita, kuten työhönvalmennuspalvelu, joka on kohdennettu suoraan avoimille työmarkkinoille tai sitten koulutukseen tähtääville. Jarno tässä kertoi Komeetasta, joka on osa Jupiterin nuorten palveluita.
Lisäksi näihin nimenomaisiin nuorten palveluihin kuuluu muitakin palveluja, kuten etsivä nuorisotyö, joka on tarkoitettu niille alle 29-vuotiaille nuorille, joilla on haasteita esimerkiksi opinnoissa, itsenäisessä asumisessa, toimeentulossa tai muuten vaan kokevat, että haluavat tukea elämän suunnan löytämiseen. Starttivalmennus taas on suunnattu 15-24-vuotiaille nuorille, jotka tarvitsevat tukea arjen hallintaan ja tulevaisuuden suunnitteluun, ennen kuin he voivat siirtyä muuhun valmennukseen tai esimerkiksi kouluun. Startti on ryhmätoimintaa ja se on tarkoitettu erityisesti niille nuorille, joilla ei ole muuta heidän tarpeitaan vastaavaa palvelua. Komeetan, etsivän nuorisotyön ja Startin lisäksi Jupiterissa tehdään myös oppilasvalmennusta, joka on tarkoitettu ammattiopistossa, perusopetuksen yläkoulussa sekä lukiossa opiskeleville nuorille, jotka ovat vaarassa keskeyttää opintonsa tai joiden opinnot eivät vain muuten etene. Vaasan ammattiopiston opiskelijat voivat myös räätälöidysti suorittaa opintojaan tuotantokoulupalvelussa. Kohta lisää Jupiterin valmennuspalveluista, sitä ennen siirrytään hetkeksi kuunnelman pariin ja otetaan selvää, millainen mies on Rekka-Pekka ja millaisiin ongelmiin hän kaipaa vastausta. Joo, kato morjes, mitä äijä. Juu, ei tässä kato ihmeitä. Hienosti menee mullakin, mutta tää keli on kyllä sellainen, että tarvittis autoa saada kiiltävää kuntoon. Missähän täällä Vaasassa viittis viedä rekkapesua? Jupiteriin. Jaa, Jupiterista. Juu. Jaa, vaimo sieltä taas soitteen. Tarttis kuulemma laittaa huushollia taas uuteen kuntoon. Vähän fengsuita ja muuta. Eihän mulla nyt ole aikaa ja varaa mitään uusia huonekaluja lähtee ostelemaan. Jupiterista. Okei, no tarvitseekin lähteä tästä varmaan lounalle. Alkaa vattaa kurniin. Mistähän? Jupiterista. Selvä. Näin tosiaan siinä uusi tuttavuutemme Rekka-Pekka oli matkalla pesettämään rekkaa Ekocentterin suunnalle vaimon kanssa kierrätysmyymälään ostoksille ja vielä lounaalle Cafe Jupiteriin. Näinpä, mutta palataan me vielä hetkeksi valmennukseen ja valmennuspalveluihin. Aiemmin mainittujen palveluiden lisäksi Jupiter tarjoaa tukea työelämään kuntoutumiseen tai ylipäätään apua siihen, jos haluaa arvioida omaa työssä selviytymistään. Jupiter-säätiössä toteutetaan esimerkiksi kuntouttavaa työtoimintaa ja yksilövalmennuspainotteista sekaryhmä- tai työtoimintaa. Esimerkkeinä Phoenix-ryhmämuotoinen kuntouttava työtoiminta ja Helios pitkäkestoinen kuntouttava työtoiminta. Phoenix ja Helios ovat muuten melko tuoreita palveluita Jupiterissa, näihin kannattaa myös tutustua tarkemmin, jos kaikki muu on jo tuttua kauraa. Takaisin asiaan. Yksilövalmennuspainotteisessa kuntouttavassa työtoiminnassa palveluun kuuluu työtoiminnan lisäksi yksilövalmennusta ja vapaaehtoista ryhmätoimintaa. Palvelut perustuvat aktivointisuunnitelmaan, jonka sosiaalitoimi ja TE-toimisto ovat tehneet yhdessä asiakkaan kanssa. Toinen Jupiterin kuntouttavan valmennuksen vaihtoehto on Kelan ostama mielenterveyskuntoutujien työhönvalmennus. Se on suunnattu työikäisille mielenterveyskuntoutujille. MT-työhön valmennus soveltuu kuntoutujille, joilla on erityinen tarve pitkäkestoiseen ja yksilölliseen tukeen ja ohjaukseen työelämään pääsemiseksi. Kuntoutujilla tulee olla hoitosuhde terveydenhuoltoon ja siellä ensisijaisesti psykiatriseen yksikköön. Lisäksi Jupiter toteuttaa yhdessä Vaasan vankilan kanssa suuntavalmennusta. Palvelu koskee Vaasan vankilasta vapautumassa olevia sekä yhdyskuntaseuraamustoimiston asiakkaita. Suuntavalmennus antaa mahdollisuuden tukeen, joka on suunnitelmallista ja helpottaa arkeen, työhön tai koulutukseen siirtymistä. Lisäksi suunnasta saa apua muihin elämänhallintaan liittyviin asioihin, kuten muistakin Jupiterin palveluista. Lisää tarkempaa tietoa palveluista ja hankkeista löydät Jupiterin nettisivuilta osoitteesta www.jupiter.fi/valmennus. Tiistaina 21. huhtikuuta Jupiterissa on uudistuneen kierrätysvastaanoton avajaiset sekä avoimet ovet. Tervetuloa tutustumaan työyksiköihin ja muuhun toimintaamme. Kakkukahvien lisäksi tiedossa on fantastista ohjelmaa, kuten myymälän lavalla nähtävä kierrätysteemainen muotinäytös, joka on toteutettu yhteistyössä Vaasan ammattiopiston kanssa. Uudistuneen vastaanoton avajaisissa lapset ja aikuiset pääsevät kokeilemaan kädentaitojaan tuunausworkshopissa. Vastaanotosta löydät myös kierrätysinfoa. Luvassa myös paljon muuta kierrätysteemaista ohjelmaa. Tule paikalle hämmästymään. Och samma på svenska. Tisdagen den 21 april har Jupiter öppet hus och invigning av den förnyade återvinningsmottagningen.
Välkommen att bekanta dig med arbetsenheterna och vår verksamhet. Förutom kaffe och tårta bjuder vi på fantastiskt program, såsom en modevisning med återvinningstema på scenen i återvinningsbutiken. Den genomförs i samarbete med Vasa yrkesinstitut. Vid invigningen av den förnyade återvinningsmottagningen får både vuxna och barn pröva på olika hantverk i en hantverksworkshop. I mottagningen hittar du också info om återvinning. Vi bjuder även på mycket annat program kring återvinningstemat. Kom och bli förbluffad! Tämä radio-ohjelma alkaa lähestyä loppuaan. Kiitos seurastanne. Seuraavalla kerralla jatkamme Jupiterin taajuudella ohjelmassa matkaamme työyksiköihin. Selvitämme, mitä kussakin työyksikössä tapahtuu, kuka on Henkka Menninkäinen, ja lisäksi pääsemme tutustumaan Cafe Jupiterin suosittujen kakkujen tekijään. Kakkuja ja muuta Jupiterin toimintaa voit hämmästellä Facebook-sivuillamme. Tämän lisäksi kakkukuvia näet myös lavasteiden muodossa, sillä ylioppilasteatteri Ramppi käyttää niitä lavasteissaan. Tämän samaisen ohjelman voit kuunnella uudestaan lauantaina Radio Vaasassa kello 16. Samaten Jupiterin nettisivujen ja YouTube-kanavan kautta. Tässä vielä Jupiterin mediapajalla syntynyttä musiikkia. Tätäkin lisää ensi viikolla. Siihen asti, moi! Tanssit verkkoon. Pyörii sheikkaa, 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 tanssit verkkoon. Blinkkaa lilla stjärnande, baby pysy lähellä. Sunkaan kehtaa kävellä, tää mesta saale räjähtää. Sussa on vetovoimaa, mä pelkään lepakoita, mä sanon hyi. Niinku aito mäki, tää on aito räppi, mä oon aina happy. Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa, kyllä sä mulle merkkaa. Pelti paljaan, pelti kii, näytä mulle mikä meininki. Kemia toimii sähkärii, baby tuu mun bäkkeriin. Ilta rupee sumenee, tuu munkaan taksi jono hutelee. Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa. Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa. Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa. Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa. König nuusseli kun kupee, bitch. Maistelee mun nime, hivenen mintuu, hivenen lime. Diskossa aurinko sisällä pimeet, likat mesto kun leikkoo kukat. Tähkää päätä mun peikko tukat, koulutyttö pitkät sukat. Punaiset puvuissa syödään hukat. Sisällä kylmä, klubilla kuuma, kotona kissuu, diskossa puuma. Sykettä nostava, hikinen uuma, misteli alla ihan yhtenä suuna. Mä oon bensaa, sä kipinä, älä pelkää nyt. Jos et oo seonnut ikinä, et oo ees elänyt. Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa. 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 Pyörii sheikkaa, tanssit verkkaa.